mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday. Moi kaikki, tervetuloa seuraamaan uutta videota. Tänään kuvaan teille taas tallivlogia ja mä oon just tullut tänne tallille. Kello on 4 ja nyt on tiistai. En oo ihan varma mikä päivämäärä on, mutta on tiistai kuitenkin. Ja tässä oikealla näette kaksi uutta tulokasta. Tässä on siis mun uudet ylläpitohevoset. Hänen nimensä on Rosse ja hän on Neva. Nää tulee tunneille käyttöön, niin ihan tunteja varten on täällä sitten ylläpidossa. Ja muuten muut hevoset on täällä aivan normaalisti. Elikkä kaikki muut on vielä täällä. Ja nyt mä en tee mitään kauhean pitkää aloitusta, joten voitais mennä ihan suoraan asiaan. Elikkä nyt mä tulin tänne tallille. Mun piti tulla tänne tunti sitten, mutta aina ei aset mene niin kuin haluaa. Niin nyt ihan ensimmäisenä mä vien kaikki hepat tunniksi pariksi laidumelle. Elikkä jokainen hevonen on nyt laiduntanut useamman päivän, tai useammassa päivässä joku 2-4 tuntia. Ja sitten niillä on kans ollut tuolla tarhoissa ruohoa annettu. Niin, no on sitä kans saanut sitten syödä. Mutta tänään on ensimmäinen kerta, kun kaikki hevoset pääsee samaan aikaan laitumelle. Elikkä nyt on tarhannut vaan puolet niinku tammoista ja puolet orista ja sit silleen. Ja sit kun mä oon ne vienyt, niin mä käyn tosiaan tekemässä Rossen enemmän ruuat. Elikkä tänään mä ratsastan nämä molemmat ponnit. En enää vielä koskaan mennyt, koska nämä tuli ihan viime viikonloppuna. Elikkä ne on tosi vähän aikaa sitten tullut. Ja Rossen kanssa me hypätään ja Nevan kanssa mennään jotain sileätreeniä. Katsotaan mitä tehdään. Mutta joo, tosi kivoja molemmat ponit ovat. Ja tossa on Nevan varusteet, jotka sain tänään, niin mun pitää ne sitten laittaa omaan laatikkoon vielä tänään. Ja muutenkin sitten tätä hallia pitää vähän siivoilla, mutta ihan ensin käydään laittamassa hepat laitumelle. Nyt on tosiaan kaikki hepat täällä laiduntamassa. Sain itse asiassa aika hyvin kaikki mahtumaan, että tänne jäi vielä tilaa sitten. Ehkä muillekin hevosille, en tiedä, mutta seuraavaksi menen tonne alas. Ja alan varmaan tekemään Rossen ja Nevan ruokia, jotka ne saa sitten ratsastuksen jälkeen. Tosiaan nyt mä sain tehtyä Rossen ja Nevan ruuat ja mä toin tähän kaikki Nevan varusteet. Ja Nevan kävin hakemassa tuolta laitumalta ja seuraavaksi mä alan laittaa Nevaa kuntoon. Ja sitten voidaan aloittaa meidän sileätreeni. Ja mulla ei ole tosiaan yhtään mitään tietoa minkälainen Neva on ratsastaa. Elikkä en kyllä yhtään tiedä mitä tässä tulee, mutta varmaan laitan korvahupun, koska on kuitenkin uusi paikka ponille. Patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. I breathe to seem to
tosiaan nytten mä hoidin ne vaan pois ja annoin sille tommosen ruuat. Ja me ratsastettiin joku 50 minuuttia, ne vaan meni aika hyvin. Et löydettiin paljon kehittämistä, mutta myös paljon hyviä kohtia ja tän pojan vahvuuksia. Ja meillä meni muutenkin tosi kivasti tää ratsastus, niin nyt seuraavaksi mä käyn hakee hevoset pois laivalta. Siirryn ne tarhoihin ja odottelen hetken, että ne vaan syö, niin sen jälkeen alan varustaa Rossea ja laitan esteet kentälle ja sitten mennään hyppäämään Rossella. Nyt mä toin kaikki hepat takas tänne tarhaan ja toin kanssa Nevin. Siellä se on. Ja seuraavaksi menen itse varmaan käymään syömässä ja vaihan ehkä shortsit, koska niin sitten seuraavaksi kun hyppään, niin tulee varmaan aika kuuma. Ja sitten tulee tarossa ja kuntoja aloitan hyppäämisen. Tosiaan nyt mä kävin syömässä pientä välipalaa. Ja nyt mä haen Rossen tähän käytävälle ja sitten mä alan laittaa sitä kuntoon. Ja sen jälkeen mä laitan esteitä kentälle. Ja sitten aloitetaan hyppääminen, paitsi että mä saatan syödä vielä tässä välissä, koska meillä on ruokat tossa vartin päästä. Niin syön sitten siinä välissä ja sitten vasta sen jälkeen aloitan hyppäämisen. Mutta onneksi tänään mulla ei ole mitään kolmia tehtävänä, niin mulla on tosi hyvin aikaa hypätä ja olla tallilla pitkään. Tosiaan nyt mä aloitan ratsastuksen. Mä laitoin tänne tämmösen ihan kivan estetehtävän ja kello on nyt 8:30. Mutta onneksi mulla ei huomenna ja tänään enää yhtään kolmia jäljellä, niin voin sitten loppuilla viettää täällä tallilla. Ja sit kun mä oon ratsastanut, niin sit mä olen heti ottaa heppoi sisälle ja tekee iltatallia, koska niin menee aika myöhäiseen, mutta ainakin on ollut kiva päivä. Now die.
tosiaan nyt on Rossekin ratsastettu. Ja hienosti meni, kello on nyt 10 malttalilla 6 tuntia, enkä ehtinyt tekee tänään mitään muuta. Mutta kyllä tää oli ihan vörtti treenikerta, koska siis meillä meni Rossen kanssa ihan sairaan hyvin. Siis mä saan Rossen ihan superhyvän tuntuman. Meni tuommoista rataa korkeimmillaan 95 senttimetrissä, joka on jo aika korkea siihen nähden, että mä en koskaan ennen Rossella mennyt. Mutta mä sain siihen ihan superhyvän tuntumaan ja jotenkin tuntuu vaan, että sujuu niin koko ajan. Pystyn nostamaan estekorkeutta eikä niinku mennyt mitenkään huonosti ja kaikkea tällaista. Ja loppuun pompattiin vielä 1,5 m, joka on tosi hyvä, koska tuossa nurmikentällä on tosi raskas hypätä, mutta tänään jotenkin en mä tuntenut siinä mitään, niin kuin, että se olisi yhtään raskasta. Se oli tosi kivaa ja tuntui kevyeltä kaikki hypyt. Niin hyvillä mielin ollaan tää eka ratsastuskerta saatu päätökseen. Ja seuraavaksi otan nopeasti Rosselta kamat pois. Hevosille ei tarvitse laittaa yöksi loimia, koska on niin lämmin. Joku 10 astetta vaikka sataa, mutta ei tänne kauheasti vesi pääse. Mutta joo, seuraavaksi Rossalta varusteet pois, sit mä annan sille se ruuat ja alan ottaa muita heppoja tänne sisälle ja teen perus iltatallin. Mä en nyt tässä videossa näytä iltatallia hirveästi, koska mä aion näyttää sen sitten, jos mä teen kesällä jonkun erikseen jonkun videon iltatallista, niin näette sitten luultavasti siinä videossa sitten vähän paremmin, että miten tää oikein sujuu täällä. Nyt tosiaan mä oon saanut kaikki hepat tuotua tänne sisälle ja hepat jää tänne vaan nukkumaan. Joten seuraavaksi menen vielä keräämään tuolta kentältä esteet, koska huomenna pitäisi sataa aika paljon, niin mä en halua, että ne esteet menee pilalle siitä sateesta. Ja tosiaan ihan vielä ennen kuin lopetellaan tää video, niin mä haluan jo kiittää 950 tilaajasta, jos se on täyttynyt, kun mä tämän videon julkaisen, jos ei, niin sit kiitän etukäteen. Mä en vaan oikeesti käsitä sitä, niitä tilaajia tulee niin nopeasti, että se on ihan hullua. Nyt kiitos kaikille, jos sä oot kattonut tämän videon, toivottavasti sulla oli kivaa tämän videon parissa, kun mä nää kaksi uutta ylläpitoponia teille esittelin ja ratsastin, sieltä tippui este. Mut siis kiitos tosi paljon, jos sä katsoit tämän videon tänne asti. Tänään mä en tehnyt mitään tallihommia, mutta täällä tallilla meni siltikin 6 tuntia. Ja se on aika paljon. Ja pistä peukut pystyyn, jos tykkäsit videosta. Ja muista tilata mun kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Moikka!